ensimmäinen yö takana ja aamu auringossa, niin vedetään mies kenakkerilla ihan iloista slööriä tässä. Vauhtii 12-18 solmu, 18 puokait pohjat. Yllättävän kasas pysynyt liitti. Siellä on jotain kärkiveneitä, näitä Soldini, Buzzard, Stam tuolla kauempana vähän eessä, mutta ei mitään mahdotonta. Aika hyvä meininki. Tuossa on vähän tulee fiilistä siitä, että miten menee. Tuossa lähen takana oleva vene on heti tuossa pienen matkan päässä. Ja. Täältä näyttää hyvä meininki on. Pakko painaa. Ja vieläpä pitkää päivää.
Ei menny. Tosta tulee, ei vittu, mennään eestä ohi.